Tänään tehdään hedelmän ropposet, tämmöinen kiva makea leivottu kuppi, joka täytetään sitten tämmöisillä herkuilla, mitä tässä pöydässä näkyy. Täällä on nyt margariini ja sokeri vaadotettu ja nyt mä lisään sinne yhden kananmunan. Ja aina tässä vaiheessa kannattaa sekoittaa huolellisesti ennen kuin lähdetään lisäämään jauhoja. Sitten taas kun jauhot lisätään, niin kovin paljon enää sekoiteta. Jauhot kaikki kerrallaan, mulla on vehnäjauhoa, leivijauhetta ja sitten kaura. Tämmöisiä kaurahiutaleita. Ne kaikki vaan sekaisin ja sen jälkeen laitetaan taikina hetkeksi kovettumaan, jolloin jälkeen lähdetään muotoilemaan. Nyt sitten tehdään taikinasta tällaisia palloja, että kannattaa tehdä niin, että ensin leipoo tankoja ja jakaa sen 16 osaa ja tämän jälkeen sitten näihin vuokiin painellaan taikina ihan tänne reunoille saakka ja samoin tuonne pohjalle niin, että se pohja jää nätisti ehjäksi ja sitten me paistellaan ne tuolla uunissa pari sata astetta lämpötilaa ja niin, että saadaan sinne kaunis hyvä pinta, jonka jälkeen sitten lähdetään täyttämään niitä. No niin, tällaiset herkut niistä nyt sitten tuli ja annetaan hetken aikaa tuossa jäähtyä ja sillä aikaa me tehdään sitten tämä varsinainen täyte. Ropposten täytteeksi sitten mulla on vaahdotettua kermaa. Tämän jälkeen laitetaan tuore juustoa. Tämmöistä nimenomaan maustamatonta. Kerran mulla kävi niin, kun mä tein tällaisia jälkkärijuttuja, niin laitoin vahingossa ruohosipuli tuore juustoa, mutta se kannattaa katsoa, että näin ei käy. Sitten vähän nektariinin, persikan tai mansikan paloja. Vähän sitruunamehua, että saadaan hyvä happo sinne. Vähän sokeria ja siinä se täyte alkaakin sitten jo olla. Kaikki aineet vaan sekaisin ja säästetään muutama mansikka sitten tuohon koristeeksi vielä. Laitetaan noin, täyte on valmiina ja tämän jälkeen sitten vielä koristellaan tuolla mansikalla. Tällaiset herkut saatiin tänään aikaiseksi ja huomenna siirrytäänkin sitten ulos grillaamaan. Me tehdään loistavia härkäripsejä. Nähdään silloin. Moi moi!